moi kaikille. Piitu terve, osa tietää ehkä vanhat opiskelijat ja uusille tervetuloa, mutta ilman muuta kaikille tervetuloa. Varsinkin vanhat tietää, että etäopiskelu ehkä nyt on takanapäin tässä ja lähiopetus alkaa piakkoin. Hei, muutama juttu vielä ennen. Kun tänne tulette, niin ottakaa huomioon ja täällä sitä varmasti sitten uudestaan vielä tarkastellaan. Jos olet ollut ulkomailla viimeisen 10 vuorokauden aikana, muista tarkistaa viranomaisten karanteeniohjeistus. Ja ennen kuin tulet Pajulahteen, ota yhteyttä ryhmänohjaajaasi. Moi! Kiva nähdä ensi viikolla. Mutta muista, älä halaa, älä pussaa, pidä etäisyyttä. Turvaväli! Hyvä käsihygienia on näinä aikoina tärkeää, joten pitää muistaa käsien pesu saippualla. Mutta jos jostain syystä et pääse pesemään käsiä saippualla, niin meillä löytyy jokaisesta yleisestä tilasta käsidesiä ja käytä sitä sitten. Hei, kiva nähdä teitä kaikkia, mutta hei, ethän tuu sairaana tänne Pajulahteen. Eli jos sulla on vähänkin infektiooireita, niin pysy kotona. Sitten jos sä oot Pajulahdessa ja sulle tulee infektiooireita, niin ota heti yhteyttä luokanvalvojaan eli ryhmänohjaajaan ja pysy huoneessa. Älä lähde sieltä minnekään. Moi, hauska nähdä pitkästä aikaa. Kun mennään luokkaan, käytetään ensin käsidesiä. Ja sitten istutaan joka toiseen paikkaan. Moikka, mahtava nähdä. Hei, opintopäivän aikanahan tulee aina nälkä ja päästään syömään. Eli mennään katsomaan, miten se ruokailu hoidetaan turvallisesti. Hei, ruokala on menossa. Kyllä. Muistetaan, että meillä on täällä turvaväli. Okay. Eli pidetään turvaväleistä huolta. Ja tiedät, että jos on jonoa, ruuhkaa, niin me hetkeksi sun huoneeseen ja tuu myöhemmin syömään. Tärkeä asia, kun on tulossa aamupalalle, lounaalle tai päivälliselle, on kirjoittaa nimi tänne listaan. Ja ennen kuin kirjoitat nimen tällä yhteisellä kynällä, niin muistathan desinfioida kädet. Ai niin, muistattehan sitten, että ruokalassa ei saa siirrellä pöytiä. Ja sitten toinen juttu, että käsidesi. Se pitää muistaa joka ikinen kerta, kun mennään tänne syömään. Ne, ketkä teistä majoittuu, muistakaa, että huoneita ei vaihdella. Me on tosi tärkeää tietää, että sä pysyt siinä sun omassa huoneessa mahdollisten tartuntaketjujen selvittämisen vuoksi. Hei, ihan mahtavaa, kun tuutte kouluun. Meillä tulee tosi kivaa yhdessä. Viime kädessä jokaisella on oma vastuu huolehtia annetuista koronaohjeista. Heido, nähdään! Nähdään pian! Welcome! Tere tulemassa paikseen! Moi moi, tervetuloa! Tervetuloa, moi moi! Moro, moro, tervetuloa! Moi, tervetuloa! Moi moi, tervetuloa! Moi.